Joo, vittu. Tätä projektia kerennyt tekemään eikä kouvaamaan yhtään, mutta viimeksi mä taisin ihan siihen vaiheeseen, että tästä oli vasta ne lattiat auottu silloin, mutta no nyt, no niin, no nythän ollaan tietysti jo kohta heinäkuussa menossa, mutta teillä on jo lattiat ja teillä on jo onninpohjat ja lattiat ja hetkinen, mitäs muut? Pyörän kotelot ja korikorvakko piti tehdä tuon uusi ja nyt rupesin kuskin polta tekemään ja teilläkin nyt sitten. Mä ei aluksi näyttänyt niin pahalle, mutta tuossa on meidän korikorvakko. Eli tästä nyt ei oikeastaan ole niinku mitään jäljellä. Että tuonne on joku tehnyt jo tuon pohjalevyyn tälle korvakolle. Sitäkään ei oo voitu niinku tehdä loppuun asti, se on pitänyt vaan jättää tuohon roikkumaan. Ja räkiä jotti paskat palikat siihen paikalle ja pitää nyt sitten vittu varmaan tämä helma puhkasta vielä tästä auki, jos ei saa tuolta tehtyä päällipeltiä, mutta semmoista paskaa. No niin, joo. Nyt on menty varmaan tuossa olisiko tässä 2 päivää nyt välissä tossa, niin mistä mä nyt aloitus? No lattiapelit on nyt aika lailla valmiit. Tuohon pitää tehdä vielä 1 paikka, mutta päällimmäisenä niin näkeeköhän tästä? En tästä näe vittu mitään. No. Täällä ei joku kuvaa tuohon mä löydän, mutta tosiaan piti helma tehdä tuolta pintapätkeen uudelleen ja tuo korin korvake ja runko kiinnitys ynnä muut ja sitten tuolta pikkusen siistin noita vanhoja paikkoja ja tänne piti tehdä paikkoja. No tuon maalasin tuosta nyt samalla kun maalasin tuolta ne lattiapelin alla olevat runkopalikat, mitkä tein uudet, kun ne tuli helppo tässä vaiheessa sitten väriin. Semmonen, että jos siihen nyt tänään sais tehtyä vielä tuohon tähän väliin sen paikan, niin vaikka tämä kuskin lattia olemaan, sitä mä tavallaan sitten pitää vielä tähän tehdä tästä näin, niin tänne jonnekin palakki, niin siihen saa penkin kiinnikkeet sitten tehtyä ja joo. Tai kuinkin silleen. No niin, nytpä siinä olisi lattiaa taas tässä vehkissä, joka täällä kuskin nyt puolella, mutta hienohan se ei ole, mutta sillä oikeastaan tämän näköisessä autossa nyt silleen. Tämä mikään kauneis kilpailu on, mutta tähän joutuu vielä molemmin puolin eteen tekemään sitten tähän vielä palakit, mihinkä tullaan penkit kiinni ja pitäis vielä muolata nämä lattiat ja sittenhän tässä ei ole enää jäljellä kuin tämä takalattia ja tuo takakontin pohja ja täällä on pieniä paikkoja, mutta ei niin paha ole kuin tuolla puolella, että kyllä se tähän autoon on aivan välttävää, että mitä vertaa mitä se aikaisemmin oli. Että siinä olisi vielä muutamia juttuja ja sitten kunhan tämän sopi nyt hitsailtua ja maalailtua tuon sisustan kasattua, sit maalattua tuon lattian tuolta ja massattua pohja ynnä muut, niin sitten pitäisi vielä
vähän puuslia laitto eteen ja ei varmaan tälle kesälle kyllä nyt ennen kerkiä ruveta maalaamaantaa, mutta sen vois kahtoo. Jos ruppais syksyllä ehkä jos ruppais sitä tekemään. Mä ottan muistaakseni tämä ei jää, että siihen on jotain väri tiiossa. Sitten hei niin. Jos jollain sattuu olemaan K160 Patrollin appari etuoveen. Tämä on mitään, tämä etuovi, niin mä oon aivan saatanan solomussa ja teillä on joku on saranat hitsana uudelleen. Ne on aivan päin helvettiä. Tämä ovi ei niinku, tää ei saa kunnolla kiinni. Tämä ei auke sisäpuoleltakaan kunnolla. Niin semmonen, jos jollain olisi, niin soopi semmoista kaupata. Silleen suht ehjää. Mutta eiköhän tuon ala tälle päivään riittämään. Tai katsella, että se loppuviikosta ruppais tekemään takalattiaa siihen sitten.